Kuka vittu mä oon? Mä oon J.A. vaan, mulla on ADHD. Mä oon tehnyt paljon rikoksia, mä oon luusinut 6,5 vuotta. Minkä takia mä haluaisin tehdä tämmösen vitun vlogi? No sen takia, koska. Miksi mun kädessä tämmönen? Mutta ei ADHD-lääkkeitä. Sen takia, koska neurologit on nyt päättänyt, että he voi valita sillä potilaansa, että mä en hoida ADHDta. Voi vittu. Mitäs jos kirurgit valittee, että jotain on rassattu, kelakkaan nyt. Jotain on rassattu saatana vittu 57 kertaa vittu johonkin kylkeen. Niin kirurgi sanoo, joo sori, mä en hoida puukotusvammoja. Soittakaa nyt pojalle nyt taksiperkele. ADHD on aivojen välittäjäaineiden toimintahäiriö. Dopamiinia, noradrenaliinia ja muuta paskaa, en muista mitä oli. Neurologi tietää niistä kaiken. Mutta nyt neurologit nyt Suomessa on päättänyt. Mä tulin just tänään neurologilta, mikä meinas laskuttaa vielä 167 plus toi joku vitu toimistomaksu 13,50. Ei sitten laskuttanut. No eikä se voinut laskuttaa, kun ei helvetti tullut hoitoakaan. Kun sehän pitäisi saada enemmän tietoa. Ja mä oon käynyt siellä neurologialla, mutta kun se nyt on vaihtanut vaan paikkaa. Mulla on ollut ADHD-diagnoosi kohta 2 vuotta. No nyt te kaikki Saamarin jeesustelijat siellä nyt meinaatte, että joo, siellä on taas yksi nisti hakemassa laillista piriä. En mä halua mitään laillista piriä. Mä vedin ihan tarpeeksi piriä 90-luvulla. Se on kun sitä voi pysty sanoa vielä piiriksi. Mä en tiedä mitä se on ollut 2000-luvulla, kun mä ihan hirveätä paskaa. No, poikkeaa vähän aiheesta. No, tässä on mun ADHD-lääke tällä hetkellä. Keskiketterä. Musiikkia tuli korvistan tukkosen äsken kuulokkeeni jonnekin. Johtuen siitä, että tää keskittymistarkkaavaisuushäiriö, niin kootalaisesti mulla on ohjaimet hukasana kaikki, kun mä pelaan sun muuta. Mut väliäkö tolla? Homman nimi nyt on kuitenkin se, että voiko kirurgit valita ampumahaavapotilaasta tai puukotushaavapotilaasta, en mä hoida tota. No neurologit voi. Mä en hoida tota. Mulla on siihen kyllä koulutus, mutta en mä silti hoida tota, koska toi on ADHD. En mä jaksa hoitaa ADHDta. Ei yli 25 ole ADHDta. Ne haluu vaan laillista piriä. No just tuli jenkkitutkimus, minkä myös tämä neurologi, mitä tänään kävin, myönsi, että kun tutkittiin 50 000 ihmistä yli 20 vuotta, todettiin, että ups, ei se parane 25. Mä toivoin niin, silloin mä heräsin aamulla 2 pemmana, että jee, nyt mulla ei enää ADHDta. Paskan marjat. Oli mulla. Ja mitä tää mun logi tulee käsittelee? Mun logi tulee käsittelee tosi vitun rankkoja juttuja. Eli ne, ketä ei kiinnosta rankat jutut, vaihtakaa kanavaa. Älkää painako sitä fucking dislike-nappia, koska se on niin vitun... Se on ihan gay. Niin, vaihtakaa kanavaa. Mä en ikinä painanut sitä unlike-buttonia. On siellä muita kanavia. Menkää semmosille, tiedätkö mikä kiinnostaa. Niin. Tää ei varmaan kiinnosta varmaan moniakaan. Aivan se on mulle. Mun on pakko näitä purkaa ainakin johonkin. Mut mä tuun kertomaan teille oikeesti rankkoja. Mä tuun kertomaan teille kuinka... Meidän sanon perseestä, mutta en viittinyt, vaan sanonkin hanurista. On käyttää huumeita, lusia, vetää sämpylä kainalossa. Tässä sämpylä kainalossa tälleen näin, ympäri kongia. Tälleen näin, 24H, 6,5 vuotta. Ja olla niin saatanan kova jätkä.
Vittu se on raskasta. Tylsää. Ja nyt siellä joo, mä muistan sen, kun kävi se ponnaripää, kävi siellä kommentoimassa harmaa korva vlogia vai mikä märkä korva, no onko se loppi. Niin, ihan hyvä vlogi. Tykkään ja helvetisti kattelee jotain sun muita. Ei ole mitään ongelmaa. Kaverilla on ihan selkeästi ADHD. Ei ne pärjästä yhtään, kun siellä joku täydenpäät meni sitäkin jo epäilee. Epäilkää. Sitten kun te olette itse ollut ADHD:nä jonkun aikaa, niin se voi olla ihan kivaa pari päivää. On energiaa, kato kaikkea. Mutta sitten kun se toimintakyky, kun se sieltä katoo, niin sitten se hauskuuskin loppuu. Sitten kun ei enää jaksakaan enää varastaa enää autoa tai hypätä bensiinhyppyä niin kuin päivittäin, kun ei niitä oikein voi. Eikä kiipeä talojen katolla tai puissa tai missään muuallakaan enää. 3 femmana, niin on se nyt vähän noloa painaa tuo ympäri puita. En mä aio kehtaa. Se oli pikkuhörppy tästä mun ADHD-lääkkeestäni. Kiitos sen neurologille. Tutkittuna tietona muutama annos alkoholia rauhoittaa ADHD:n pään. Huom muutama. Ei tarkoita mitään, että vetäkää nyt lärvät. Vaan muutama annos. Joo, 6,5 vuotta luusin. Tuun kertoo siitä. Tuun kertoo monesta muustakin jutusta. Tuun kertoo minkälaista oli Kakolassa. Mä oon vetänyt kaikki noin Samarin Etelä-Suomen vankila, paitsi Sörkän, onneksi. Yksi ei Samarin väliin. Ja miksi mä edes kerron näitä juttuja? Koska mua vittu nyppii. Ja mua nyppii niin vitun moni muukin asia. Mulla on niin monta muutakin juttua, että ette edes tiedä. Mua nyppii ihan sairaasti juttuja. Vittu mua nyppii. Onko se sit väärin? Kyllä mua saa nyppiä. Tää on vapaa maa. Täällä saa saatana nyppiä, jos perkele siltä vittu tuntuu. Ja nyt jos joku saatanan Sibeden sipuli tulee sieltä mulle sanoo, äijä joku vittu roolimalli, äijä vetää kaljaa vittu jumalat YouTubessa. Ja kiroilee vittu. Niin vaihda vittu kanavaa, saatana. Herra Jumala sentää. Ei oo pakko kattoo. Tää on K18 kanava. Jos sitä joku muu kattoo, niin olisiko se nyt vanhempien ongelma vai mun ongelma? Ei mun lapsi ainakaan katso tätä. Se on ihan varma asia. Voi se kattoo sen selkeän, kun se täyttää 18, on varmaan helvetin ylpeä isistään. Ja vetää luultavasti lättyy. Mutta ei se nyt vaan menee. Mä tuun kertoa minkälaista oli olla linnassa. Mä tuun kertoa minkälaista oli vetää huumeita, kun hienoa oli olla niin saatanan kova jätkä. Mukamas. Huoma, mukamas. Ei se ollut hienoa. Tää neurologit valittee, että mä en hoida ADHD:tä. Tää sanoi vielä moneen kertaan. Soitti vielä toimistoonkin. Mähän oon sanonut, että mä en hoida ADHD:tä. Okei, älä hoida. Mitä jos mä timpurina, mä en näe rakenna enää taloja? Jos sairaanhoitaja sanoo, en mä jaksa enää vaihtaa niitä vitun vaippoja ja sun muita, niin en mä enää jaksa, mä lähdin himaan. Tai yleislääkäri sanoo, ai sulla on flunssa, joo, no en mä viitti kertoa sulle mitään antibiootteja tuohon, vaikka toi nyt menisi niillä ohitte, koska en mä hoida enää flunssapotilaita. Tai mitäs jos Jyrki Käteinen sanoisi, eli Kataisen Jykä, meidän pääministeri, sanoi, että en mä hoida enää Suomen asioita, mä hoidan vaan EUn asioita. No kun vittu se tekee sitä jo. No ehkä me saadaan uusi pääministeri. Jos ei saada, niin no, God help us all. Terveisiä vaan Jykälle. Mä vihaan sua. Tää oot fiksu äijä. Vedä nyt jumalaut se paketti kasaan. Sääkin. Niin että me saadaan joku edes täällä hoitoa jostain. Jostain päin.
Mä oon JFA. Tää on vittu mun kanava. Mä kirjoitan puhun täällä ihan mitä mua vittu huvittaa. Koska mä teen mitä mua huvittaa, muut tekee miten niitä vittu uskaltaa tai pystyy tai osaa tai mitä vaan. Märkä korva. Sitten se joku mentooli Pelamontti vai mikä ne olika. Niin. Teillä on hyviä juttuja, mä tykkään. Mä tuun kattoon teidän kanavaa varmasti. Varmasti tuun kattoon kuvan kanavaa. Mutta ootte ihan loppeja. Mä tuun 30 ish sinne sanoon, miten ne asiat niin oikeesti on. Miten on sitten, kun hommat on oikeesti mennyt ketoralleen, koska mä en tiedä itse lisäksi ketään muuta, ketä olisi selvinnyt ilman uskontoa tai hautausmaata. En ketään. Mä en tiedä, ketkä on melkein selvinnyt. Mutta ei ihan kokonaan. Enkä mä käynyt ihan täysin, koska ei mulla ole ihan täydellä puolella. Mutta suutkot nyt kuitenkin. Mä olen ihan jäljissäni. Mulla on hommia. Mä opiskelen yliopistossa. Joo, todellakin yliopistossa kelkkaa. No en nyt tällä hetkellä, kun ei ole lääkkeenä muuta kuin tää Summerin keskikeimo. Tää nyt ei ihan hirveästi auta. Tää tarvitsisi kietoa joku 30. No sit se menisi kännin puolelle. Mä voi sitä nyt haluaa. Se tulee hirveä kankkunenkin. Mä voin kertoa, mulla on sit niin paljon asiaa, ettei mitään rajaa. Mut mä nyt jätän tän tähän. Tää on vähän niinku intro. Pariko JFA out. Sammutan nyt se vitun kamera.